Ja se on morjesta. 2-2 tilanteesta päästään jatkamaan ja kiinalainen on pitänyt meitä aika tiukoilla. He'll have to be very careful with the pace here. 99,5%. Ja ihan ok semmonen, vaikka toi nyt tosta näkyviin jää. Ei se kai pussi. He's looking at this red to the corner. Oo, ei oo, kun se ei ollut kuin tänne kulmaan tehtävissä. Ja siitähän jää nyt sitten meille paikka. One. Taidan joutuu menee heti tänne pakan puolelle. Just. Tällainen hellä siirto. Eight. So, this pot into the right corner. Pomppaako vielä mustalle? Pomp. No problem there. That's a wonderful, wonderful pot. Nine. Joudutaan todella hankalasta asennosta lyömään, mutta en, siis oikeassa elämässä mä en tällaista pelaisi ikinä näin, koska ei tästä asennosta lyöminen kyllä takaa missään määrin pussituksen onnistumista. Mutta tota, 17. Tässä sille ei nyt ole ihan niin paljon väliä. Playing this with plenty of power. That's a really good split, and this is a real opportunity. 24. Ne menee ja jäädään mustalle. He's lost the cue ball a touch here. 25. Tuttuun tyyliin valliin kiinni. That's a shocking shot. I really don't understand what happened there. Näissä sivukierteissä. Ja nyt on sit pallot niin hajalla, että nyt tulee Kurt rumaan Mufflin, jälkeen. 25. One. Seven. Eight. 14. 15. 21. 22. 27. 28. 31. 32. 38. 39. 42. 43. 46. 47. 52. 53. 58. 59. 64. Touching ball. Liu Haotian, 64.
Ei muuten pomppaa sinne mustan taakse, mihin mä sitä ajattelin. Jää jopa pussitettavaksi. Nyt taitaa jäädä snookkeriin. Ei todellakaan mikään vaikea, eikä se edes jää. Ei se edes jää. Nyt se jää kaiken lisäksi keskipussiin pussitettavaksi. Two. Frame conceded. Ei auta. Frame Liu Haoqing. And that is the frame. Well played. So, he's nudged in front. Thank you. The sixth frame. Kurt Mafflin to break. Aloitukset tähän mennessä onnistunut aika hyvin, mutta nyt tulee ihan katastrofi aloitus. Careless shot there. One. Eight. Nine. Liu Haoqing, nine. Tällä kertaa ei rankassu heti. Tricky pot, no doubt. That's really close, but not quite close enough. Onneksi tein tästä tämmöisen osittaisen turvalyönnin. It's half a chance, but a chance nonetheless. One. On se huimas virheessä. Vitsit. Nine. 15. Mutta oli erikoinen yritys, kun siellä oli 15. Käytännössä toisellakin pussin suulla. Ei. Mene pussiin. Enough. Foul. Mitä joku sanoo, että toi ei saa. One. Ainakaan kunnon päälleveto. Ei, kun kaikki menee. Five. Kaikki menee. Six. 12. Okei, no vielä pakaa hajautusta. Siinä voi olla se meidän pienen 13. Pieni sauma. Ja se 20. Sauma tuli tähän. En usko, että saa tätä sisään. Eikä edes yritä. Liu Haoqing, 20. Aikaa hyvin. Siitä se meidän paikka nyt sit aukes. This is really tricky. Se pitäisi myös pystyä hyödyntämään. That's a top shot. One. Eight. Well, this is a challenging shot along the cushion. Tee punaisen taakse, jää pinkki auki. Nine. This is being played towards the left middle pocket. Ei pussiin. Mä teen itsellenikin tämän aika vaikeaksi tällä hetkellä. This is not easy.
todella vaikeita palloja joutuu pussittelemaan. Nyt taas great ollaan shot. Lähellä siellä vallia. 16. Ja tässä on taas tämän päälle vedon kanssa omat haasteensa. Nyt se tulee ihan nätisti. Tai jäädä vaan takamassa kiinni pinkille tämäkin. Ei 24. This really is tricky. Se oli muuten siinä sit se frame. Kurt Mafflin, 24. Ai se veti sen tonne. 1. Juu. 8. 9. 13. 14. Toi voi olla vielä pelastus, 19. Tää valli. Valli punainen mulle. Liu Hautien, 19. Snookereita tässä jo tarvitaan. No, nyt saadaan sininen tonne vähän silleen, että sinne taakse sitä snookeria pystyisi ehkä hakemaan. He'll be playing safe here. Se ei onnistu. Se tulee vielä sinne pussitettavaksi. Well, that's not worked out quite as he intended it to. Siinä meni meidän viimeisetkin mahdollisuudet. Frame, Liu Hautien. No ei on vaan vaikeeta well tehdä tässä noin. Noin turva lyönnit. Thank you, the seventh frame. Ehtoni jo. Liu Hautien to break. Vastustaja yhden freimin päässä. Ottelun voitosta. He's taking this red on. Ja pitkäksi. That is a quality opening red. 1. Todella rajusti pitkäksi. 2. Well, I'm not surprised he's taking on the long pot here. Tämä ei ollut siis yritys, vaan tuonne ruskeen taakse snookerin. Kurt Mafflin, 1. The success of this shot is reliant on perfect pace. Oi joi, nyt tulee tuuri. Ei ihan. Oliko viimeinen? Mitä? Mä ajattelin, että se oli meidän viimeinen lyönti. Well, he's taking it on to the left corner. That's an excellent sininen takas peliin. Quality queuing there. Really good. 1. Six. Seven.
Ei, kun liian kova. Liian kova, eli me mentiin pitkäksi siniselle. 7. Minkä vuoksi me ei päästä pakkaan tästä. Looking to play this with a lot of power. That split is not bad at all. Great opportunity. Sieltä kautta sit päästiin. Tää oli jo aika huima lyönti. Sivukierre kostautuu jälleen. Mutta kun mä en olisi päässyt tuonne siniselle muuten. Mutta tuleeko siinä snookeri very joka well pallolle? Onko oikeesti? Kurt Mufflin. Nyt oli kyllä sitten jo. That was a really tough shot. And it hasn't worked out all that well. Olisi pitänyt jäädä what? Ihan valliin kiinni, että saadaan leikkuuta, mutta itse asiassa, jaa, toi olikin noin paljon irti. No real problem here. Nyt sit pitäis kyllä jo. 8. Freimi naputella tästä. Aika helpohkosti. Näin. Hei, ei. Nicely played onto a red. Onko toi 16. Punainen tossa auki? Ja onko, hetkonen, onko pinkki auki keskelle? On. Looking to play this softly. 17. He's lining this one up to the middle pocket. Played it well. 23. 24. Jaksaako? Ei jaksanut noille, mutta... 31. Sinne jäi toi auki, niin ei ole siinä mielessä hätää. Tosin mä taidan kyllä lyödä sittenkin ton. Nicely positioned for the red. Tässä meillä nyt on pisteitä siellä jo. 37. Kasassa 48. Olisi tullut kovempaa lyödä, niin oltaisiin oltu hiukan järkevämmin tuolla pinkillä. Joudutaan yrittää huomattavasti vaikeampaa. He's attempting to sink this into the left corner pocket. Musta edes auki on. He'll be looking to tighten up his game here. Kurt Mufflin, 38. 1. Liu Haotian, 1. Kävi tuuri. He's playing the pot here. Brilliant shot. No, ei kerran kaverillekaan maistunut. 1. Menee liian kovaksi. Voi voi, toivottavasti noista keskelle jompikumpi auki. No, itse asiassa molemmatkin keskelle auki, mutta...
He just needs this red. Siinä on freimipallo sitten jo. Tremendous potting. That should be it. No real way for his opponent to win the frame now. No problem there. That should be it. Mennä sekin. No real way for his opponent to win the frame now. Sekin mennä. 16. Just wants this pot to drop into the pocket. Pitkäks menee. 17. Ja se jää taas 24. Yhkäiseksi. Se oli kyllä, se oli sit jo paljon pielessä. Kurt Mafflin, 24. Frame conceded. Frame, Kurt Mafflin. And that is the frame. Well played. Edelleen ollaan tilanteessa, että meidän on voitettava kaikki lopuksi. Thank you, the 8th frame. Kurt Mafflin to break. Kaikki loput freimit. Se tulee taas aika hyvän näköisesti. He's aiming to sink this into the right corner. That's an excellent opening red. One. The split looks good to me. Nyt on pakka hajotettu. Eight. Jai, nyt jää. Nyt tuli kamala. Näin. Ja mikä paikkolyönti. 16. He's just looking to drop this in gently. 17. Tässä on tilanne, että tällainen, 24. Tällaisesta paikasta nämä freimit on niin kuin voitettava. Vähän tein ne titteleni vaikeaksi. Mä ajattelin, että mä saisin sen sieltä ihan hyvinkin mustalle, mutta ei se nyt niin helppo ollutkaan. No. Meni onneksi. 32. He should have potted that. Kurt Mafflin, 32. One. Seven. Eight. 13. 14. 21. 22. 27. Valitettavasti taisi olla meidän tällainen turnaus nyt sit siinä. 28. Oho. Tekee taas todella yllättävän virheen, mitä mä en niinku mitenkään nähnyt tapahtuvaksi. He's aiming to sink this into the right corner. Great shot. Great technique. Superb cueing. Ei me. Ui. Eight. Meni.
Well, it goes. Half a chance here. Oh, that's right out of the top jäädä drawer. Ihan vallin kiinni. Position looks very good here. He's played that very aivan well. Aivan suoraksi. Nine. Ei se ihan jäänyt. Katsotaan, minne päädytään. Pussi. Ei. Ei tääkään nyt niin hyvää ollut. 13. Ei todellakaan ollut mikään hyvä. Luukutan sen vielä sinne. Nyt täytyy jäädä sininen väliin. That's not ended well. Tough shot, but not what he was hoping for. Kurt Mafflin, 13. Nyt tulee noutaja. 8. 9. Nää on nyt jo niin helposti. No okei, itse asiassa keltainen voi vielä 16. olla pelastava enkeli, mutta pahoin pelkään, että itse asiassa edes niin siis tarvii keltaista varmaan. Tarvii. 21. 27. 29. Jaha, kaikki menee. Paitsi tämä ruske. Lyhautin, 32. Vaan 15 eroa. Ei. Se olisi täytynyt tuoda sinne. Well, jotenkin ajattelin, että se here tulee sieltä tänne toiselle puolelle, mutta 4. Lyhautin, 4. Nyt mä tarviin jo snookereita. Niinpä tietysti. Sinne menee luukulle. Hitto. Mitä? Taas tämmöstä aivan älytöntä tuuripalloa. Meneekö se vielä pinkin taakse? That's a fine snooker. Ei meni. Nyt ei jää pinkin taakse, mutta ei se kaukan ollut. No nyt yrittää. Sinne menee. 5. 11. 18. Frame and match. Lyhautin. That's the match. 3 tappia. Ei auta. Nää on näitä. Intian avoimet. Pitäisikö mun skipata se? Ei. Kyllä täytyy jokaiseen lähtee varmaan taistelemaan. Siellä ei Wilson ihan kauhean kaukana tossa oo takana nyt. Niin. Ja se, että jolle me pärjätä tän paremmin, niin siinä vaiheessa kun tulee
tulee vuosi vai kaksi täyteen, niin sen jälkeenhän multa tippuu se maailmanmestaruus rahat sieltä pois, jolloin mun rankingi tippuu sit todella rajusti, mutta se on sit joskus sen ajan murhe, mutta saatiinpa tää turnaus nyt päätökseen. Se on nyt tältä erää. Morjesta!